Tällä videolla mä esittelen mun Remarkable-tabletin, sähkömuste-tabletin, miksi tätä kutsuisi. Kuten näette, tuossa alla on nyt A4. Jos me sijoitetaan tää A4 sen päälle, niin me nähdään, että se on paljon pienempi kuin A4. Mutta toisaalta se on myös isompi kuin A5. Jos A5 on noin. Eli vähän isompi kuin A5. Tässä taitelin vähän huonosti, mutta periaatteessa näkisi, että hyvä yhdellä kädellä olisi pitänyt laittaa joku teili tähän kuvausteelle. Vähän isompi kuin A5. Käytännössä näyttö on yhtä leveä kuin iPad. Tämmöisellä tavallisella 9 tai 10 tuuman, eli 9,7 tuuman iPadilla. iPad Air on kyseessä, mutta on pikkasen sitten korkeampi taas kuin toi iPadin toi pohja. Eli mikä tämä idea on? Tämä idea on se, että tähän pystyy kirjoittamaan tällaisella kynällä, joka ei jotain tarvitse ladata. Niin pystyn kirjoittamaan musteella tai tekstiä käsin ja sitten tallentaa ne PDF-ksi. Voi myös piirtää ja tallentaa ne PNG-formaattiin tai jopa SVG-formaattiin. Ja tallentaa tähän 100 000 tällaista liuskaa käsinkirjoittua tekstiä tai piirrettyä tekstiä mahtuu tähän laitteeseen. Ja ne menee myös semmoiseen Remarkable-pilveen, josta sitten voit ladata niitä tietokoneella tai puhelimeen tai iPadiin, jos haluaa. Ja nyt mä tietysti on vähän tyhmää, kun mulla on tää kädessä tää kännykkä. En todellakaan tiedä, missä mun toi teline on, että mä joudun yhdellä kädellä kirjoittelen tässä ilman, että mä pidän kiinni, kun mä normaalisti pitäisin. Huomatkaa, että mä oon vasenkätinen. Ja mitä se tarkoittaa, että jos mä kirjoitan tälleen kursiivilla, niin mun tavallisella musteella, niin tää kämmen syrjä tulee mulla aina mustaksi. Ja sit mä vielä tuhraan, koska mun käsi vetää sen tekstin yli. Ja se on ollut ehkä niinku oudoita tässä, että kun käsi ei tuhraannutkaan. Mut katsotaan, miten nopeasti tää tulee. Mä yritän nyt kirjoittaa silleen tosi nopeasti. No niin, heti alkaa tekee kirjoitusvirheitä. Ihan super nopeasti, että nähdään, tuossa varmaan lukee väärin, nähdään, ettei tässä ole juurikaan, kirjoitan oikein, juurikaan tai lainkaan minkäänlaista viivettä. Noniin. Heti kun tulee tämä demo-efekti, niin alkaa olla silleen, että kirjoitaisi nyt oikein. Mutta kuunnelkaa nyt, sä kuulet, mitä mä tai näin, että tässä on kirjoitettu tälleen, ei nyt mitenkään maailman siisteimmän käsialalla. Ja sitten mä kirjoitan vielä nyt tekstaa tässä näin, kuuntelette tätä ääntä, toivottavasti olette ottanut tätä ääntä täältä. Paitsi kun olet lastinen huutellut tuolta taustalta, mutta ehkä kuulet myös, että tämä kynä pitää suhinaa. Samalla kuin se pitäisi, jos sä kirjoittaisit johonkin paperille. Kynä pitää ääntä. Kysymysmerkki. Noin. No mutta nyt tulee se jännä kohta. Mä voisin myös tehdä tänne sydän. Mä näytän, mitä asetuksia oli. Eli täältä nurkasta, kun mä oon vasenkätinen, se tulee tänne oikeaan nurkkaan. Jos sä olisit oikeakätinen, käsittääkseni tulisi tänne vasempaan nurkkaan tää pallero. Jota painamalla mä saan tästä koko valikon esiin. Ja itse asiassa sitä valikkoa voi, jos pitäisi käyttää vaan niinku rajattua valikkoon, niin tuolla mä saisin tuosta painamalla sen niinku pienemmäksi. Mutta mä haluan nyt koko valikon, koska mä haluan ensiksi näyttää teille jännittävän siirtotyökalun. Eli painon siirtotyökalu, vedän tämän ympäri ringin, se muuttuu valkoiseksi. Nyt mä voin siirrellä tätä mihin vaan. Tai sitten mä voin painaa kumitustyökalun, jolla mä kumittelen tätä. Tässä on käytössä myös, voisi käyttää tällaisia leijereitä, mutta mä en käytä näitä, mä en oikein ymmärrä näistä leijereistä mitään. Voisiko tuosta ottaa templatein? Joo, mä voisin ottaa tuosta toi taustan veke, mutta nyt sain sen taas takaisin. Eli ton apuviivat tässä tapauksessa. Mutta jos piirtelis, niin varmaan pystyisi tekemään vaikka mitä piirroksia. Ja nyt mä näytän sen hassun jännittävän jutun. Eli mä oon nyt määritellyt täällä, että mä kirjoitan suomeksi tekstiä. Niin nyt kun me painetaan täältä
A, niin tapahtuu jännittäviä asioita. Converting page to finish. Katsotaan, miten hyvin tunnistun käsillä. Yritän kirjoittaa ihan supernopeasti, että nähdään, ettei tässä ole juurikaan tai lainkaan minkäänlaista viivettä. Luuletko? Ei, siinä pitää lukea, kuuletko. Ko on ollut huono. Kuuletko, että tämä kynä pitää ääntä? No, mutta nyt käsittääkseni mä pystyn korjaamaan sen. Korjataan se täältä näin. Huomatkaa, että tässä on ongelmaton vaan se, että tässä on ainoastaan tällä hetkellä englanninkielinen ja norjankielinen näppä, kun tämä on norjalainen. Eli meillä ei ole äätä eikä öötä. Meillä on vaan noin ihmejutut, mutta jos tämä nyt sitten veisi täältä. Ja nyt mä voisin share, mä voisin lähettää sähköpostilla tämän. Share, lähettää itselleni sähköpostilla tämän jutun. Myöhemmin tänne on tulossa muitakin. Mä tiedän, että ne miettii, että ne saisi jaettua tätä muutenkin niin kuin nimenomaan tätä käännettyä tekstiä. Ja että ne esimerkiksi voisi tallentaa tai se voisi automaattisesti kääntää. Mutta tässä kohtaa siihen nyt ei ole vielä mahdollisuuksia. No, mä voisin esitellä vähän noita eri kynäjälkiä. Tää on mun lempikynä. Eli mä tykkään tuosta ylimmästä kynästä. En mä tiedä, mikä se nimi on. Siitä mulla on toi ohuin malli. Ja sitten siitä tää kakkosvahvuus. Sillä tulee tommonen niin kuin tasainen viiva. Tää on vähän niin kuin mustekynä varmaan. Mutta jos mä voisin ottaa tästä tussiversion, eli nyt mä vaihdan vaan tämän kynän kärjen, niin nyt mulla tulee tällainen jälki. Sitten jos mä vaihdan sen tohon, niin sitten tulee tällainen jälki. Ohut jälki. Ohut jälki. Ja sitten tietenkin mä voin niinku paksuntaa, vaikka nyt tää on tää äskeinen ohut kynän terä. Niin sitten mä laitoin sen noin. Ja mun mielestä tää piti... Joo, sä voit vähän niin kuin vetää sillä, että vedät se, miten paljon sä painat. Jotkut tykkää käyttää, että tämä yleensä laittaa tarjoa sulle ensimmäiseksi lyijykynää vaihtoehdoksi, kun sä alat, eli lyykkäri. Ja lyykkäristä on kahta, on pystyssä oleva lyykkäri ja viinossa oleva. Mutta aloitan tällä pystyssä olevan lyykkärillä. Ja siitäkin voidaan ottaa eri vahvuuksia, mutta mä käytän nyt tuota keskivahvuutta vaan. Vata tänne. No mitä mä teen? Teen näin, viiva. Noin. Tollainen viiva, mutta sitten mä vaihdan sen täältä toks vinoksi viivaksi. Ja nyt mä paan sen kynän kun on vinossa, näkyykö? Ja teen näin. Niin mä pystyn tekemään tällaisia. Eli jos mä olisin nyt joku super lyijykynä piirtäjä, mä voisin tehdä vaikka mitä. Täältä löytyy myös sivellin. Ja siveltimessä löytyy eri mustepaksuuksia. Ja tää sivellin on nimenomaan semmoinen, joka muuten tekee sen vaikutelman, että tulee läki, koska se voi vetää sen niinku... Jos mä pidän sitä noin, niin sit se vähän niinku alkaa leviikin. Mutta jos me vedän, mitä pystymässä kynä on, niin sitä ohuempi viiva ja sitten vetää viinosti, niin sitten tulee tuollainen paksumpi viiva. Ja tämä oli nyt taas sillä keskiasetuksella. Sitten meillä on korostuskynä. Eli korostuskynää mä voisin vetää tässä nyt harmaaksi tämän. Noin se meni tuolle ohueksi. Että tämähän on mustavalkoinen, että muuten et voi. Mutta esimerkiksi jos mä luen PDF-dokumenttia, niin kun mullakin on tuolla yksi PDF-kirja. Katsotaan, pystyisi menemään sille, ehkä mä näytän teille jotain muuta sillä aikaa, kun että me että te nää mun salaisia muistiinpanoja. Mutta niin. Sitten jos mä haluan uuden sivun, tää on käytävä, että miten mä navigoin, vaan tän tänne näin, niin jos mä kirjoitan näin, ja sitten mä haluan mennä uudelle sivulle, mä painan vaan täältä pitkään. Tadaa! Nyt mulla on uusi sivu. Ja sitten jos mä painan täältä vasemmasta laidasta pitkään, niin mä pääsen takaisin tonne. Ja nyt katsotaan, mä en tiedä, mä yritän heilutan tätä tälleen näin, että ette näe mun kaikki hienoja yksityiskohtaisemmin, mitä siellä on laitettu mun muistiinpanoissa. Mutta jos mä painan pitkältä keskimmäistä, niin mä päästään tänne päävalikkoon. Ehkä mä vedän tälleen päävalikko. Eli päävalikossa, tässä on niinku mun itse asiassa päiväkirjamerkintö. Toi nyt on ehkä ainoa, mistä mä haluan teidän lukevan. No niin, heti meni. Ja tää toimii myös siis osin, mennään nyt takaisin, kun tosta noin. Osin kosketusnäytöllä, silloin kun me silloin, kun sä oot näissä valikoissa, niin valikot toimii myös kosketusnäytöllä, mutta et sitten niin kuin itse tekstiä, jos mä kosketan sormella siis itse tekstiä tai kuvaa, niin sitten ei mene. Mutta täältä löytyy nyt nämä notebooks, documents ja e-books. Mä en ole tänne yhtään e-bookia vielä laittanut, mutta sinnekin sä pystyt tekemään merkintöjä. Mutta dokumentsissa mut löytyy nyt tuolta yksi dokumentti, mitä mä luen. Ja tää mä en jaksanut käyttää, mä olisin voinut käyttää tästä tätä alleviivauskynää. Et mä olisin voinut vetää tosta vaikka ton tosta noin. Sitten siitä olisi tullut tämmönen harmaa, mutta mä vedin mieluummin tavallisella oldschoolisti alleviivalla niin kuin minun lapsuudessani. Niin alleviivaten. Mutta tässä on se, että sä voit kirjoittaa tänne reunoihin näitä.
Ongelma on se, että näitä sä et pysty vielä kääntämään tekstiksi, mutta sä voit viedä tämän sitten PDF-nä, uutena PDF-nä pois, missä sulla sitten näkyy kaikki sun muistiinpanot. Ja esimerkiksi, jos musta tulisi nyt tai käsikirjoituksen professori, niin todennäköisesti mä lukisin tällä mun oppilaiden kässärit ja tekisin sinne sitten niitä mun omia merkintöjä, mihin laittaisin ei näin, tai mahtavaa hymiö, jotain sen tyyppisiä juttuja. Ja niin, sä voit jakaa nämä sun tiedostot, niin sä voit jakaa ne tuollaisia, mä laitan nyt taas, kun tää voi olla jotain mun omia salaisuuksia, niin jakaa tuollaisiin kansioihin, joiden sisällä jokaisessa on sitten näitä mun eri notesia, tai sitten voi olla että, niin kuin näitä päiväkirjoja, tai mikä näin nyt on näitä itse notebooksia, voi olla vaikka kuin monta. No niin, täällä mun, mä oon niin paska piirtää, että mä haluaisin näyttää tätä. Mutta mun on oma piirreskely, mikä tää on, piirto tämmönen alusta. Mut kuten sinä, niin kun, jos mä kirjoitan tähän näin, tai vaikka vedetään taas sydän. Oho, mulla onkin tää lyikkäri ollut päällä. Tää on tää mun piirtonäkymä, missä mä sitten piirtelin itse hienosti. Tai no, voidaan vetää tälleen näin. Näin. Niin vasen kätisenä tiedät, että jos sä vedät näin, niin tää olisi tuhrautunut ja mun kädessä olisi hirveät jäljet. Käsi on nyt puhdas. Ahaa. Ja tämä ei tuhraantunut. Ja se ei myöskään niinku huomata, että vaikka mä vedän sen kädellä, niin tämä ei reagoi siihen käteen. Että se reagoi tässä kohtaa vaan tähän kynään, silloin kun mulla on tämä näkymä näkymässä. Mutta tosiaan, että mä voin tehdä niitä kansioita. No nyt pannaan nyt tämän musta kyllä. Näin. Tehdään näitä kansioita, joihin sä laitat niitä sun notebookseja. Ja mä suosittelen, että koska sä voit viedä nämä silleen, että sä viet yhden notebooksin yhtenä PDF-nä pois, niin että siihen tulee ne kaikki sä voit viedä yksittäisiä sivuikin pois, mutta niin kun eteenpäin jakaa. Mutta että ehkä mä näytän sen nyt silleen, että mennään tuossa tuonne aloitusnäkymä, ja sitten mä teen täällä tehdään täällä tämmönen, mä voisin tehdä quick sheetin, joka tulee, mulla on yksi semmonen, tämä Quick Sheets, tämä ei ole mun kirjoittanut, mun kaveri on kirjoittanut tämän, Katri on ihan paras, koska hän haluaisi testata tekstin tunnustusta eri käsialalla. Mutta että jos mä painan täältä tämän Quick Sheetsin, niin se tuo tänne tekee nopeasti vaan yhden tollaisen jutun. Mutta aloitetaan uusi notebook, koska sitten näette myös noin eri templateit. Eli mä aloitan nyt uuden notebooksin. Ja nyt se näyttää, että tuo tämmöinen vaihtoehto, että mä voin kirjoittaa sen nimen. Ja sitten mulla tulee templateit. Eli templateit on näitä erilaisia pohjia. Näissä, mitä te olette nähnyt, on ollut viivoja. Että mä oon tykännyt, koska mä itse tykkään tuosta, missä on kapein viivasto. Mutta että te näette, että täällä voi, niin sä voit laittaa myös niin landscapeiksi, eli jos sä haluatkin käyttää sitä näin päin, tai sitten tosiaan näin päin. Ja sä voit vaihtaa näitä myös lennosta, että sä voit vaihtaa että jos sä oot valinnut yhden näistä, sä voit vaihtaa sen myöhemmin toiseksi. Mutta katsotaan nyt, ja tää menee itse asiassa swipeaamalla, me päästään tästä ylös ja alas. Mutta kuten näette, niin siellä on, meillä on storyboardeja, jos haluat tehdä. Meillä on musiikkia. Meni liikaa. Musiikkia. Checklistaa, sitten toi Corneli, mä en ikinä ymmärtänyt, mikä niiden logiikka, mutta niillä on day planneri, mihin sä voit sitten, siihen tulee kaikki myös päivämäärien ajat. Sitten tollaisia, missä on dotseja ylhäällä, alhaalla, pienet dotsit, isot dotsit. Ja huomatkaa, nämä ei näytä niin kuin yksi yhteen siltä, miltä ne oikeasti näyttää, vaan nämä on niin kuin symbolisia vastauskohtaa. Eli jos me katsottiin line small, niin siinä oikeasti oli paljon enemmän näitä viivoja, mutta tämä vaan niin kuin symboloi, että nämä viivat on nyt suurin piirtein näin. On large gridi, ja sitten täällä on vielä niin kuin nämä taiteellisimmat, että jos haluat tehdä perspektiiviin, niin sä voit myös tää ottaa osaa piirtää perspektiiviin niitä. No katsotaan nyt, mä en tiedä millainen toi, kokeillaan week planneri, mä en ole ikinä käyttänyt sitä. Noin, ja sitten panna tuolta, valittiin week planneri, ja sitten mä valitsen täältä create, olisin siis voinut sormenkin valita, mutta halusin olla. No niin, kato, tää tulikin tällainen pohja, eli täällä näkyy nyt viikon numero. Ja sitten se on hienosti englanniksi laitettu nämä. Eli tänne voisi nyt sitten piirrellä mitä tahansa. Mutta mä päätän nyt, että mä haluankin tähän notebookiin, en mä halukaan tehdä nyt tätä, niin kuin tällä näkymällä, niin mä voin tässä notebookiin vaihtaa. Mutta mä voin itse asiassa vaihtaa per sivu myös. Eli mä voin laittaa tänne noin dotsit tähän, save, noin. Sitten mä laitan tähän jotain, noin. Sitten me siirrytään seuraavaan sivuun, noin. Pitää painaa vähän pidempään ilmeisesti sen takia, ettei vahingossa painaa. Sitten, jos muistan oikein, nyt katsotaan, jääkö hetikin siitä, että muistan väärin, miten tämä tehdään. Otan tuolta nyt vaikka tuo checklista, seivaa. No niin, täällä meillä on nyt hieno checklista, näette. Tänne voidaan laittaa testi. Ja se laittoi taas se lyikkärin näkee, että nyt on tullutkin lyikkäri meidän niin kuin ykköskynäksi.
Vaikka mä en tätä itse ikinä käytä, koska mä en tykkää lyykkäristä. Voi. Noin. Nyt jos mä oon oikeassa, niin edellisellä sivulla pitäisi olla vielä pisteet. Eli samassa notebookissa sulla voi olla erilaisia templateja. Ja nyt jos mä haluan viedä näitä. Export. Mistä mä löydän sen? Onko se tuolla? Painan tosta noin. Sitten mulla on tässä olemassa joku live. Ei mä pystynytkään viemään tästä. Mun täytyy vielä harjoitella tätä. Mä en ole vielä vienyt näitä hirveästi. Mutta sä voit myös live viewnä näyttää tätä kännykässä tai käsittääkseni myös tietokoneessa, mitä sä piirrät tähän. Mutta mä en ole kokeillut sitä, niin mä en osaa sanoa mitään. Mitä sitä settingsissä muuten oli? Niin ei, se oli vaan toi template. Noin. Mutta hetkinen, se oli tästä näkymästä. No niin, nyt me nähdään, mitä sivuja tässä on. Ja mun mielestä, jos mä painan tuolta, niin nyt mä voin laittaa tosta noin. Mä valitsin ton painamalla tuota 3 pistettä, niin sitten tulee share. Ja nyt mä saan valita täällä, että lähteekö se PNG-nä. Niin se oli, että jos mulla on yksittäinen sivu, niin mä laitan sen, voin lähettää sen vaan PNG-nä tässä kohtaa. Elikkä niin kun PNG on siis toi kuvaformaatti. Mutta jos mä haluan laittaa tämän close, lähetän tämän koko notebookin, niin mä luulen, että mä yritin menemään täältä takaisin. Tää on nyt vähän tästä oppia ikä kaikki, missä mun notebookki on. Tuolta löytyy notebookki. Mä laitan sen täältä. Ja mä laitan, niin tässä mä voisin move, siirtää se johonkin toiseen kansioon. Voisin duplikoida se, mikä on kätevä, että jos sä teet, niin kun kirjoitat itsellesi, esimerkiksi mä käytän oppimispäiväkirjoja, niin mä oon kirjoittanut sinne valmiiksi kyssärit, mitä mä kysyisin itseltäni oppimispäiväkirjassa, että mä vaan duplikoin, niin kun, eli tuplaan aina sen jutun. Tuossa settingseissä sä määritellä tolle, niin kun koko notebookille ton näkymän. Ja missä me nyt oltiin, mennä takaisin tuonne notebook. Noin. Niin sitten me voidaan laittaa share, ja tässä mun mielestä saat valita. No niin, nyt sä voit valita tässä. Lähetät sä siinä PDF-nä koko notebookin, PNG-nä vai SVG-nä, joka on kyllä vielä betassa. Ja varmaan myöhemmin mä veikkaan, että tulee niin, että sä voit laittaa noita yksittäisiä sivujakin lähetellä PDF, niin kuin noina. Tosin nyt mä voisin kyllä kokeilla, mitä mä oon miettinyt, että mitä tapahtuu, jos mä otan tuosta tuon taustan veke. Elikkä, ei se mitäs vaikuttaa tähän, unohtaa koko juttu. Hyvä säätö. Mutta et mitä mä niinku, no mennään nyt tonne noin, pannaan seuraava sivu ja pannaan sinne, joka jatkaa sitten sillä, mikä sä oot viimeksi käyttänyt. Ja nyt mä vaihdetaan sitten blankiksi, save. Elikkä, tää tabletin nimi on, pannaan vaan mulle oma kynä, koska mä inhoan käyttää tuota kynää. Minun lempikynäasetukseni ovat siellä nyt noin. Eli tämä on Remarkable, on tämä nimi. Tämä maksaa tällä hetkellä, jos sä menet, siellä on joku joulu, vai se taisi loppua tänään, mutta se maksaa noin, sanotaan, mun mielestä maksaa 5,99. Ollaan aika lähellä totuutta, mitä tämä maksaa euroissa. Mutta sisältää alvin. Ja niin saattaa tulla aina kaikki, kattokaa joulutarjouksia, kattokaa muita. Eli mikä tarkoittaa sitä, että jos sä ostat sen, mun mielestä se on se 24% alvia. Koska tää tulee Norjasta, tai tää ei tuu Norjasta, mutta tää on norjalainen. Ja sä ostat sen Norjasta, niin sä voit vähentää tän alvin tietenkin, jos sulla on firma. Jolloin se ei ole niin hirveä hinta. Mutta että se on norjalainen firma, mutta se tulee Hongkongista. Ja kun se tulee sulle Hongkongista, ja tällä hetkellä siis se 599, kun mä teen tätä, tämä varmaan tarjous on mennyt sitten jo, niin sä saat mukaan 599, saat tämän itse tämmöisen alustan, ja sitten sä sait myös niin kuin nopean lähetyksen. Mutta se tulee Hongkongista, tuolla DHL, ja ne tulee pyytää sulta, pitää skarppina, ne pyytää sulta jossain vaiheessa henkilöllisyys, niin kuin henkilötunnuksen, että sä voit laittaa, tai että ne näkee, että se on niin kuin tullausta varten, mutta ainakin mä laitoin sitten vielä perään sähköpostilla ton itse niin kuin huolinta, tai siis tämän tilauslaskun, niin siitä mä en maksanut mitään juttuja niin kuin lisää, että käsittääkseni tähän hintaan nyt liittyy kyllä se myös Suomen niin kuin, myös se itse huolinta, eli tullit ja kaikki tällaiset. Ja mun logiikka on se, että joku voi sanoa, että no mutta eihän tää tee mitään, että jos sä ajattelet jotain iPadia, niin mitä kaikkea joku iPad tekee, sä voit lukea kaikkia, enemmän katsoa videoita ja muita. Mutta mä oon ihminen, joka tekee ihan sairaan paljon muistiinpanoja, niin tää sopii kyllä ihmiselle, joka rakastaa vaan käsin kirjoittamista. Ja
rakastaa käsinkirjoittamista. Ja rakastaa piirtämistä. Voidaan kohta katsoa, miten tämä kääntää tämän. Tätä se ei välttämättä osaa kääntää, kun tässä on tämmöisiä eri juttuja. Mutta katsotaan, rakastaa piirtämistä. Ja joka haluaa, niin kuin haluaa säilyä kaikessa yhdessä paikasta. Tai haluaa saada digitaalisen arkiston. Arkiston käsinkirjoitetuista. No niin, miksi me teen näin hitaasti, ärsyttävää? No, olisi pitänyt kirjoittaa nämä valmiiksi. Tämä just tein vähän extempore hengessä, incorpore hengessä. No mutta siis se pointti, ja esimerkiksi niin kuin, mun yksi Eno, joka on toimittaja, sanoi, että tämä olisi kätevä, koska hänellä voisi olla kätevä sen takia, että hän tykkää kirjoittaa niin kuin muistiinpanot niin kuin tuossa haastatteluaikana käsin, ja hänkin kokeili sitten, niin tämä tunnisti myös hänen käsialansa niin suhteellisen hyvin, eli pystyi kääntämään sen sitten ihan tekstiksi, jolloin hän ei tarvitse enää erikseen litteroida, vaan hän voi sitten suoraan ottaa sen tekstin, lähettää itselleen ja sitten editoida sen eteenpäin. Ja tämä on myös semmoinen, mihin varmaan itse menee enemmän, että kirjoittelee tyyli blogikirjoituksia ja muitakin tekstejä tällä valmiiksi ja sitten vaan kääntää ja laittaa. Samoin itse harmittaa, että mä olin vuosi sitten semmoisella tosi isolla kurssilla, jos mä tein sairaan paljon muistiinpanoja, ja nyt ne on mulla niin kuin jossain 3 eri viikossa, koska mä tein niitä muistiinpanoja siinä 3,5 viikossa niin paljon, niin olisi ollut ihanempaa, että ne olisi kirjoittu suoraan tähän ja sitten mä olisin saanut käännettyä ne suoraan joko PDF-ksi, tai sitten mieluummin vielä niin kuin kääntää tekstiksi ja laittaa sen. Ja tämä pystyy siis käsittelemään kerralla useamman sivun tekstiä kääntää tekstiksi, että se, jos sä teet luettu muistiinpanot. Se mun piti sanoa, että kannattaa siis miettiä, kun sä teet näitä notebookseja, joita sä voit panna kansioihin, että tavallaan esimerkiksi, jos sä tiedät, että sä haluat jakaa yhden kokonaisen luennon muistiinpanot, niin silloin kannattaa tehdä aina per luento niin muistiinpano. Mä teen esimerkiksi päiväkirjat per päivä. Ja koska tavoitteena on, että jossain vaiheessa... Mitä? Apua, että alhaalla on joku kauhean juttu. Mutta mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Toivon, että saitte jotain fiilistä, jos olet miettinyt tätä. Niin kyllä mä sanon, että mua harmittaa vaan se, että mä en ole ostanut tätä aikaisemmin. Mitä aikaisemmin ostat, sitä enemmän ehdit kirjoittaa muistiinpanoja. Ja kun tämä kehittyy, tämä software, niin kun, tämä itse ohjelman käyttöliittymä ja muu koko ajan, niin todennäköisesti sinne sä pystyt hyödyntämään niitä sun vanhoja muistiinpanoja sitten monella eri tavalla myöhemminkin. No niin, kiitos, moi.